Mihin asioihin aiot ensimmäiseksi tarttua Helsingin pormestarina? Ja ensimmäisenä tässä tehtävässä pitää varmaan paneutua siihen, että tämä valtavan iso toimiala ja johtamisjärjestelmän uudistus saadaan hyvin satamaan. Tässä tehdään erittäin isoa uudistusta, jossa yli 30 virastoa muokkautuu 4 toimialaksi. Ja on tavoitteena tietenkin se, että meillä on selkeän ketterämpi, paremmin koordinoitu, kustannustehokkaampi kaupunki. Mutta se on iso uudistus ja ei se tapahdu itsestään, että sen perään katsominen on varmaan ihan ensimmäinen asia. Mihin suuntaan viet Helsinkiä? Mä toivon, että mä voisin viedä Helsinkiä sellaiseen suuntaan, että se olisi jatkossa entistä kansainvälisempi, modernimpi ja palveluhenkisempi. Mä uskon, että se, että kaupunki pärjää kansainvälisessä kilpailussa jatkossa, perustuu totta kai moneen asiaan, mutta ennen kaikkea siihen, että me ollaan entistä kansainvälisempiä. Täällä on enemmän kansainvälisiä kouluja, enemmän kansainvälistä kulttuuritarjontaa, enemmän kansainvälisiä investointeja ja työpaikkoja. Uskon myös siihen, että meidän pitää olla edelläkävijä monessa asiassa, vaikkapa sähköisen asioinnin edistämisessä. Ja siihen, että Helsingin pitää vielä leimallisemmin kuin tähän saakka olla palveluorganisaatio. Me ollaan olemassa täällä kuntalaisia varten ja meidän tehtävä on palvella kuntalaisia. Miten se näkyy? Varmaan monella eri tapaa. Esimerkiksi sillä lailla, että ei pomputeta samalla lailla virastosta toiseen, vaan että pyrittäisiin tämmöisen niin kuin yhden luukun periaatteeseen enemmän ja enemmän. Ja siihen, että ylipäänsä ihmisille on selkeämpää, että mistä mikäkin palvelu saadaan, mihin numeroon pitää soittaa, mihin pitää mennä, mihin nettiosoitteeseen pitää hakeutua. Ja ehkä myös sillä lailla, että vaikkapa tietyöt hoidetaan joutuisammin sillä lailla, että ne lyhyemmän aikaa häiritsevät ihmisten elämää keskustassa. Mitä teet mieluiten kesäisessä Helsingissä? Mieluiten kesäisessä Helsingissä mä kävelen tai pyöräilen ympäri kaupunkia. Ja yksinkertaisesti aistimassa, makustelemassa kaupungin ääniä, tuoksuja ja näkymiä. Tämä on valtavan hieno kaupunki, täällä on valtavan paljon nähtävää. Jopa niille, jotka on ikänsä asunut Helsingissä, niin kuin minä, niin täällä aina löytää uusia ja uusia paikkoja ja ulottuvuuksia. Puoli päämäärä, on kävely tai pyöräily ympäri kaupunkia ja maisemien, näkymien, rakennusten, ihmisten elämän tarkkailu ja siitä nautiskelu on ehkä kaikkein mukavinta. Onko mitään suosikkipaikkoja? Mä toivon, että ei jumiuduta minkään suosikkipaikkoihin. Helsinki on niin iso ja niin moniulotteinen kaupunki, että kannattaa ehkä hakeutua enemmän semmoisiin paikkoihin, missä aikaisemmin ei ole ollut. Ja sillä lailla avartaa omaakin ymmärrystä ja näkemystä tästä tosi hienosta kaupungista.